Lähellä kuolemakokemus. Oli kaunis kevätiltapäivä ja vuosi oli 2018. Aurinko lähti horisontista värjäämään hiekkatietä kultaisilla ja oransseilla sävyillä samalla kun lempeä tuuli hyväili Enion kasvoja. Hän ajoi rauhallisesti, uppoutuneena ajatuksiin päättyvästä päivästä. Yhtäkkiä tyyneyden repi äkillisesti hahmo, joka ilmestyi edessä olevaan kaarteeseen. Suurella nopeudella, hallinnasta rikkinäinen auto tunkeutui vastakkaiselle kaistalle ja tuntat jo muut. Hidastettuna näin välittömän vaikutuksen. Aika tuntui jäätyvän, kun hänen vaistonsa taisteli tehdäkseen päätöksen. Toisen auton moottorin pauhina voimistui, palavan kumin haju tunkeutui hänen sieraimiinsa ja näkemys tilanteesta tuli yhä lähemmäs. Sekunnin murto-osa ennen sokkia suljin silmäni tiukasti valmistautuen pahimpaan. Pimeys peitti minut täysin. Absoluuttinen hiljaisuus vallitsi, ikään kuin universumi olisi hiljentynyt tulevaa tilaisuutta kohtaan. Kehoni tuntui kevyeltä, kuin olisin kellumassa sumumeressä. Syvä ja selittämätön rauha valtasi minut, karkottaen kaiken pelon tai ahdistuksen, jota olisin voinut tuntea. Kun avasin silmäni, minä, Enio, näin itseni paikassa, joka uhmasi kuvausta. Se oli kuin valtava kukkaniitty, joka kylpee pehmeässä, kutsuvassa kultaisessa valossa. Rehevä vihreä ruoho ulottui niin pitkälle kuin silmä näki, koristeltu kaiken tyyppisillä ja värisillä kukilla, tihkuen makeaa ja huumaavaa tuoksua. Tutun tunne valtasi hänet, aivan kuin hän olisi kotona, vihdoin rauhassa. Edessäidästi huomasin lähestyvän valoisen haamen. Hän oli säteilevä olento, jolla oli rauhallinen ja rakastava läsnäolo. Valo tuli sisältä ja valaisi kaiken ympärillään. Tunsin syvän yhteyden tähän kokonaisuuteen, ikään kuin he olisivat osa samaa sielua. Ilman sanoja heidän välilleen syntyi syvä kommunikaatio, joka ylitti sanallisen kielen. Ajatusten ja tunteiden kautta olento välitti Eniolle sanoman ehdottomasta rakkaudesta, rauhasta ja seesteisyydestä. Hän tunsi sydämensä täyttyvän kiitollisuudesta ja onnesta, ikään kuin hän olisi kylpenyt puhtaan rakkauden aallossa. Elämän verkkoon tutustuminen. Yhtäkkiä kuvat Enion elämästä alkoivat leikkiä hänen silmiensä edessä kuin elokuvassa. Hän koki uudelleen iloisia ja surullisia hetkiä, virheitä ja onnistumisia, oppimisia ja saavutuksia. Se oli kuin olisi katsonut omaa tarinaasi, mutta nyt uudesta näkökulmasta. Tällä katsauksella Enio ymmärsi jokaisen kokemuksen, jokaisen haasteen ja voiton tarkoituksen. Hän tajusi, että kaikki, mitä hän koki, opetti hänelle jotain arvokasta, muokkasi häntä ihmisenä ja toi hänet lähemmäksi sisäistä totuuttaan. Hän tunsi syvää kiitollisuutta kaikista kokemuksista, jotka tekivät hänestä sen, mikä hän oli. Takaisin todellisuuteen. Kokemus loppui yhtä nopeasti kuin alkoikin. Enio tunsi ruumiinsa palaavan, kultaisen valon haihtuvan ja pimeyden taas ympäröivän häntä. Hän avasi silmänsä ja huomasi olevansa takaisin autossa kaattuna tielle. Montenado lento. Vaikka onnettomuus oli traumaattinen tapahtuma, kuolemanläheinen kokemus muutti Enion perusteellisesti. Siitä lähtien hänellä on ollut uusi näkökulma elämään, kuolemaan ja olemassaolomme tarkoitukseen. Mäkkä recastanidiksedi iskedad. Valo-olento. Enio kuvaa valo-olentoa humanoidimuotoiseksi, mutta ilman erityisiä ominaisuuksia. Hänestä säteilevä valo oli niin voimakasta, ettei Enio voinut nähdä hänen kasvojaan. Hän tunsi kuitenkin syvää myötätuntoa ja rakkautta, joka lähti tästä kokonaisuudesta. Viestintä ilman sanoja. Enion ja valo-olennon välinen viestintä tapahtui ajatusten ja tunteiden vaihdon kautta. Tuntui kuin ne olisivat olleet yhteydessä syvemmällä tasolla, sanojen ulkopuolella. Enio tunsi valo-olennon viisautta ja ehdotonta rakkautta, ja tämä täytti hänet rauhalla ja seesteisyydellä. Elämänkatsaus. Hänen silmiensä edessä kulkeneet kuvat Enion elämästä eivät olleet lineaarisia, vaan pikemminkin pirstoutuneita ja tunteella ladattuja. Hän koki kristallinkirkkaalla uudelleen isoäitinsä syleilyn lämmön lapsena, jalkapallon mestaruuden voiton Mountaineessa, petoksen tuskaa nuoruudessaan, ilon poikansa syntymästä ja syyllisyyden painon. Riitelystä vaimon kanssa. Hän ei tuominnut tekojaan, hän vain tarkkaili niitä irti, ymmärsessään, että jokainen niistä oli muovannut häntä. Paluu ja tehtävä. Fyysinen paluu oli tuskallista ja hämmentävää. Hänen ruumiinsa oli mustelmia, onnettomuuden todellisuus iski häneen kovasti. Mutta hänen sisällään jokin oli muuttunut peruuttamattomasti. Kuoleman pelko haihtui, ja sen tilalle tuli syvä hyväksyntä ja uusi ymmärrys elämän kierteestä. Enio toipui onnettomuudesta fyysisesti ja henkisesti pitkään. Mutta kuolemanläheinen kokemus pakotti hänet elämään tietoisemmin ja mielekkäämmin. Hän jätti työpaikan, joka ei tehnyt sitä,
omistautuakseen intohimolleen valokuvaamiseen ja vangitakseen ympärillään olevan maailman kauneutta ja taikuutta. Hän palasi yhteyden perheeseensä ja ystäviensä ja rakasti jokaista yhteistä hetkeä. Hänestä tuli kärsivällisempi, ymmärtäväisempi ja rakastavampi, mikä inspiroi ympärillään olevia elämään aitoudemmin ja tarkoituksenmukaisemmin. Onnettomuudesta on kulunut vuosia, eikä Ennio ole koskaan unohtanut kokemaansa muutosta. Hän kantaa sisällään tuon kokemuksen valoa ja jakaa tarinansa niille, jotka ovat avoimia kuuntelemaan. Luennoilla, työpajoissa tai yksinkertaisissa keskusteluissa Ennio kylvää toivon ja rakkauden siemeniä, jotka inspiroivat ihmisiä etsimään omaa valon matkaansa, vaikka heidän pitäisi käydä läpi pimeyden hetkiä. Ennion kuolemannäheinen kokemus voidaan tulkita eri tavoin: henkiseksi matkaksi, trauman aiheuttamana hallusinaationa tai yksinkertaisesti syvällisenä psykologisena tapahtumana. Mutta tulkinnasta riippumatta hänen tarinansa on vahva todistus henkilökohtaisen muutoksen voimasta ja elämän tarkoituksen etsimisestä. Ennio ei pitänyt muodonmuutosta omana tietonaan. Kuolemannäheinen kokemus ei suinkaan ollut itsekäs, vaan siitä tuli katalysaattori, joka inspiroi muutokseen häntä ympäröivässä maailmassa. Ensin hän aloitti omasta yhteisöstään. Hän käytti uutta näkökulmaansa osallistuakseen sosiaalisiin hankkeisiin, tarjoten valokuvaustyöpajoja vähäosaisille lapsille ja auttaen elvyttämään hylättyä puistoa muuttaen sen eläväksi, värikkääksi tilaksi. Hän ei ollut enää vain kauneuden tarkkailija, vaan sen luoja. Hänen kokemansa valon täyttämä taiteensa kiehtoi ihmisiä. Hänen valokuvansa tavallisista maisemista välitti tarttuvaa rauhaa ja seesteisyyttä. Ihmiset näkivät itsensä heijastuvan heissä, ymmärtäen arjen kauneuden, jonka he niin usein jättivät huomiotta. Ennio puhui luennisen jonkin verran tolpulen näninenellä. Hän ei saarnannut absoluuttisia totuuksia, vaan jakoi matkansa ja rohkaisi yleisöä etsimään omaa tarkoitustaan elämässään. Hänen sanansa, yksinkertaiset ja rehelliset, koskettivat sydämiä herättäen monissa halun aitouteen ja yhteyteen. Ajan myötä sen ulottuvuus laajeni. Hänen tarinansa julkaistiin tunnetussa sanomalehdessä, joka herätti dokumenttituottajan huomion. Elokuva Takaisin valoon esitti hänen kokemustaan ja sen vaikutusta muiden elämään, ja siitä tuli kansainvälinen menestys. Ennion matka ei mennyt ilman haasteita. Jotkut epäilivät sitä, toiset olivat ironisia. Mutta hän oppi ottamaan vastaan nämä tuomiot myötätuntoisesti, ymmärtäen, että jokainen oli omalla matkallaan. Vuosia onnettomuuden jälkeen Enniosta tuli toivon ja muutoksen symboli. Hänen perintönsä ei ollut yhdessä suuressa teossa, vaan kuolemannäheisen kokemuksen inspiroimana pienten toimien summana. Hän ei pelastanut maailmaa, mutta hän inspiroi tuhansia pelastamaan siitä pienen palan maalaamalla maailman rakkauden, kiitollisuuden ja valon iskuilla. Ja tarina jatkuu. Ennio jatkaa ihmisten inspiroimista tähän päivään asti osoittaen, että muutos on mahdollista vaikeimpienkin kokemusten jälkeen. Hänen perintönsä on kutsu jokaiselle: etsi omaa valoasi, valaise maailman kolkasi ja tehkäämme yhdessä elämästä taideteos, joka päivä elävämpää ja värikkäämpää.